story being told inside my head. I'm too shy to straighten up. Hyvää lauantaita. Mä ajattelin nyt siirtää näitä. Mun kurkku on kasvanut sen verran isoksi, niin mä siirrän sen ainakin isompaan ruukkuun. Ja sitten varmaan pari paprikaa ja ehkä myös tuolla oli niitä samettikukkia, niin mä siirrän niitäkin. Ja sit mä yritän erotella noin mun, oota mä näytän teille, noi. Mulla oli nää kaupan tomaattisiivuista noi tomaatit, niin mä yritän erotella, jos mä saisin niistä jotenkin fiksusti laitettua sitten omiin ruukkuihin. Meillä sataa vettä täällä näin, niin mulla on tää multasäkki tässä ulkona. Se on ihan kiva, kun välillä sataa vähän vettäkin, kun sitten ei tarvi kastella kasvimaita. Se on aina oma projektinsa, kun meillä ei ole niin pitkää letkua ollut, että yltäisi noihin, tai se meidän vesipiste, meillä ei ulkona mitään, vaan meillä on saunalla vaan vesipiste. Niin se letku, mikä sieltä tulee, niin se ei yltä ihan tonne kasvimaille, tai pitäisi olla varmaan joku 50 metriä pitkä letku, niin se on ollut kastelukannun hommia, niin siinä aina menee oma aikansa. Niin se saa jotenkin eri tavalla sit vettä, kun sataa ajan kunnolla, niin huomaa, että kasvimaat tykkää. Toi riittää vaan tuohon. Ei saa näitä irti toisista. Nyt lähti. Ei irto. Ei apua, eikö? Ai! Noni. Nyt mä en uskalla laittaa niitä enää päällekkäin. Mä ajattelin, että mä jätän noin niin kuin ton kurkun ja ton paprikan. Mä jätän tänne verannalle kasvamaan vähän niin kuin kasvihuoneeseen. Noi tillit ja noi mä siirrän sit tonne kasvimaahan. Sit kun ei oo sadepäivä, niin mä siirrän ne sinne. Sinne, mikä meillä on siinä ulko-oven vieressä etupihalla, niin siinä on pari laatikkoa, että tyhjiä näet mä siinä sit sinne. Ja mulla oli tillit ja persiliat ja oliko siinä purjosipuli. Ja mä laitan sinne sitten. Tähän meni just hyvin tää yksi säkki tähän. Näihin pienempiin mä ajattelin, että mä laitan ne kukkaset ja sitten tähän isompaan toiseen kurkkuun ja toiseen kurkkuun ja toiseen se paprika. Koska ne on vähän isompia, ne tarvii vähän ehkä enemmän. Niin mä luulen, että ne vois olla niin. Tässä kurkun lehti on ihana, se on semmonen tosi pehmeä, semmonen ihan kuin siinä olisi pieni karvapinta. Hei! Hei! Oletteko te menossa hakemaan rabarberia? Joo, kun tehdään rabarberipiirakkaa. Ne leipoo raparperipiirakkaan ja meni hakemaan raparperia. Nekin on tosi isot siellä näkyy. Ne on melkein Albertin pituus. Ei kun ne on pidemmät kuin Albert. Tää on vähän kuin tämmönen rukousmatto. Tää on kyllä hanska tässä. Syvä kuoppa sinne. Pääsee kurkku. Tää on niin hauras, mä pelkään, että se menee rikki. Se on hienot juuret siellä. Mun pitäis laittaa sille ehkä tukikeppi tähän näin. Mun pitäis laittaa, mulla on semmoseen kattoon semmoset koukut, että mä saan noi juutinarut kiinni tomateille tueksi, niin mä voisin laittaa sitten tälle kurkulle samanlaisen. Niin näin. Tässä voi ottaa tuoreet joka päivä. Niin voi. Pitäisikö mun jättää ulos tommonen samettikukka?
voisin laittaa kaksi sisään ja kaksi ulos. Mä voisin tehdä niin. Mä tykkään, että sisälläkin on vähän kukkasia, ettei kaikki tarvitse olla ulkona. Jos ne vaan pärjää täällä sisällä, kyllä mä luulen. Hyvinhän ne on tähänkin asti pärjännyt, se on tottunut olemaan sisällä. Se vähän kasvaa vinoon, kun tuossa on aina, ne kasvaa tietenkin aina valoa päin. Mä yritin aina käännellä sitä, kun mulla oli semmoinen vuoka, missä mulla oli noita pikkuruukkuja, niin mä yritin käännellä sitä. Mutta sitten jos se on muutama päivä, se lähtee heti menee vähän vinoon sinne suuntaan, missä on valo. Mä oon lähdössä tänään. Mun naapurissa asuu semmonen rouva, kenen kanssa mä oon tutustunut. Silloin Albert kävi sen kanssa, sen tyttären kanssa esikoulua ja nyt ne on samalla luokallakin. Ja sit mä aina nähtiin sillä matkalla, kun se asuu tosta ihan muutama talo meitä vaan niin kuin eteenpäin, että aika lähellä. Niin sitten se kutsui mut sinne, tai mä kysyin sitä ensin, että jos mä oltais menty käymään jossain vähän viinillä. Sitten se kutsui, että mitä jos sä tulisit tänne meidän terassille, niin mä oon tänään sitten menossa sinne. Mua vähän kyllä jännittää, ei se, että mä menen sinne, vaan se, että kun mä en ollut Vellasta erossa, että mitenköhän sitten Vella reagoi, kun nyt on niin pitkä aika viimeksi, kun mä en ole käynyt nyt missään, kun ennen mä kävin, että oli jotain lipsihuoltoa tai kynsihuoltoa, mutta niissäkään mä en ole käynyt nyt puoleen vuoteen kohta, niin meillä on oltu niinku yhtään edes niinku tuntia erossa, että miten se reagoi. Eilen oli silleen, että Dennis meni käymään tuossa toisen naapurin luona, otti Venlan mukaan ja meni kävelle, niin Venla oli tuossa meidän pihaportilla. Äiti, äiti. Sitten ajattelin, että apua, mitenköhän toi huominen menee. Että, kyllä mä uskon, että Venla ihan selvii, mutta mites minä? Mutta onneksi on niin lähellä, niin sit mä voin tulla vaan kotiin, jos musta tuntuu siltä. Että joo, ei tarvii stressata. Ai niin se tomaatti mun piti siirtää, yrittää saada tosta eroteltua noita, kun ne on tämmöisessä niin rykelmissä, niin jos mä saisin jotenkin tästä. Yksinäinen on vähän. Ehkä mä vaan pistän tän kulkas kylmästi puoliksi. Ja teen tästä vähän niinku kaksi kasvia. En mä tiedä mitä siitä tulee. Voi olla, että joku puutarhuri on nyt siellä ihan kauhuissaan, että ei noin, ei noin. Mutta tekemällä oppii. Sen mä oon kyllä, tässä on kyllä aika monta kasvia. Voi olla, että ne ei mahu nyt sitten kasvaa siellä, mutta kokeillaan nyt. Ne juuret on niin kietoutunut toisiinsa. Ehkä ne sitten, kun se lähtee kasvaa, niin noi heikommat saa sitten pääsee maantumaan sinne reunoille ja toi vahvempi pääsee kasvaa sitten siitä. Kokeillaan nyt näin. Sitten mä tiedän, jos tää ei onnistu, niin se ei ollut niin hyvä idea. Minnes mä sitten siirtäisin? Mä olisin siirtää kaikki isompiin ruukkuihin jo. Ehkä toi toinen paprika. Sekin on aika iso jo. Onks mulla muuta? Ja kun tilli menee kasvimaahan, joo, kyse on toinen paprika. Sen mä laitan tähän. Se menee vähän pienempään tuohon, no kyllä se varmaan siinä pärjää. Ja sitten mä voin siirtää isompaa, jos tuntuu siltä. Famu on nyt ollut meillä. Se tuli viime lauantaina, ja nyt on siis lauantai. Se on ollut nyt viikon ja se lähtee huomenna sitten takaisin Turkuun, mutta on ollut niin kivaa, kun meillä oli tosi pitkä, että me ei nähty. Kun oli toi koronajuttu, niin nyt se on ollut täällä sun lapsillekin niin kivaa. Apua, nouseeko täältä? Nyt kun Denniksellä on sesonki ja sit mä oon vaan kotona ollut yksin, niin mulla on ollut seuraa sitten. Täällä onkin vahvat juuret. Aha. Toivottavasti mä en poikkas sun nyt niitä. Tämä siirtäminen on aina vähän pelottavaa, että jos sä oot saanut kasvamaan ja kasvattanut pari kuukauttakin jotain ja sitten jos se siirrossa menisikin poikki tai jotain, kun ne on niin heiveröitä vielä kuitenkin, vaikka ne on jo näin isoja, niin ne on silti omalla tavallaan tosi heikkoja vielä. Noin. Kaadetaan nyt noikin luvut mulle tonne. Jes. Nää ruutut lähtee. Ai niin, mutta nyt mun pitäisi saada ehkä noille. Mä voisinkin siirtää sitten tuon vuorostaan tähän ruukkuun. Nyt se voi paremmin siinä kuin tuossa viinirypälilaatikossa. Otan tuosta vähän muuta lisäksi tuohon vielä reunoille. Noin. Eikö mulla vielä joku ruukku? Ei, mulla tainnut jäädä. Ei.
oli siinä. Ne oli siinä. Tässä nyt on samettikukkaa. Mä siirsin, että tuossa on se tomaattirykelmä. Sitten siellä on se yksi samettikukka, minkä mä ajattelin laittaa pihalle. Sitten on tää isompi, se pienempi paprika. Sitten oli tomaatti. Sitten on samettikukka vielä, kurkku ja sitten tää isompi paprika. Sitten mulla on täällä vielä on vielä tää yksi paprika ja sitten tämä toinen. Itse asiassa neljäs. Sitten täällä on noita, mitä mä siirrän tuonne, toi persillia, purjosipuli, mikäs tämä oli? Rukola. Niin senkin mä haluan tuonne pihalle laittaa. Ja sitten tässä on nämä tillit. Ne mä siirrän kans tuonne ulos. Pärjää mä luulen paremmin siellä. Sitten on suolaheinää. Se näkeekin siitä, se on alkanut muotoutua jo ihan oman itsensä näköiseksi. Sitten mulla on täällä näitä, meillä koko ajan haluaa napsia näitä. Se sanoo aina kaakkitomaatti, eli karkkitomaattia, niin se tykkää näistä. Ja sitten täällä on nyt paprikat, ne on melkein kaikki jo punaisia. Siellä on 5. Ja sitten tässäkin kohta tulee tomaattia, toivottavasti. Tässäkin on näitä kukkia jo aika monta. Näistä mä vaan tykkään. Joku sanoi mulle, että nää on sen mielestä vähän mummokukkia, mutta mun mielestä ne sopii niin hyvin tänne. Mä tykkään näistä hirveästi. Ne on aina mun mielestä kauniita ja ihania. Sitten se on aina omalaisensa homma löytää kaikille hyvä paikka. Tän saa nyt mennä toistaiseksi tähän. Tomaatin vielä ulos. Sitten kurkku pääsee tonne jakkaran päälle. Nämä saa varmaan jo ihan huomenna siirrettyä. Huomenna on laittu ihan hyvää säätä, niin se on kivempi tehdä ulkona, kun ei saada. Mä aloin miettimään niin, että jos mä ottaisin tämän riippukeinun pois, kun tää vähän varjostaa näitä kaikki. Jos mä ottaisin tän nyt tähän kasvuvaiheessa pois ja laittaisinkin sen korituolin tähän ja sit vaan noit siihen jotenkin ympäri. Mä kokeilen niin. Tää voisi mennä tuohon. Ja toi tuohon. Sille toinenkin paikka. Mä ajattelin, että mä voisin laittaa sen nyt ulos. Tai siis meillä on semmoinen katettu kuisti, niin mä voisin laittaa sen sinne roikkumaan. Ja. Toivottavasti nyt tää saa paranee, koska tää sataa nyt ihan kaatamalla vettä. Ainakin säätiedotuksen mukaan niin siinä luki, että 3 tää sade pitäisi loppua. Tai siinä luki, että puolipilvistä ja sitten mahdollista ajoittaista sadetta. Niin se ei haittaa, jos vaikka välillä ripsuttelee. Jos me istutaan siinä terassilla, niin olisi kauhean kiva, jos sitten olisi vähän parempi sää kuin mitä nyt on. Ei mä muuten maisare haittaa, mä tykkään näistä sadepäivistä. Musta on kiva sitten tavallaan hyvällä omatunnolla pystyy puuhaa sisällä. Mä siivosin meidän kaikki keittiönlaatikot ja järjestin sieltä. Katoin kaikki, kun aina kun leipoamista tarvikkeissa, niin mä huomaan, että sinne kertyy jotain vanhoja, kun sä yrität katsoa, että hei, onks meillä leiviä? Että joo, on. Ja sitten kerran ostaa jotain muita tarvikkeita, sitten eikä, tästä on mennyt päivämäärä, niin nyt mä kävin kaikki ne läpi ja sitä pistin semmoisiin pieniin lasipurkkeihin jauhoja ja semmoisia vähän korkeammalle hyllylle, koska Venla aika usein menee sinne jauholaatikolle leikkimään niillä. Niin nyt ne on sitten siellä ylempänä. Jotain niistä kyllä jäi alalaatikoihin, koska mulla ei ollut tarpeeksi niitä lasipurkkeja. Mulla oli semmoisia aika pieniä, mä haluaisin semmoisia isoja, mihin mä saisin mahtua paremmin sitten kaikkia noita isompia, niin kuin just ruisjauhot ja venäjauhot mä sain yhteen semmoisen isompaan, mutta mä tarvitsin löytää semmoisia isoja, mutta kun mä en löydä mistään mitään kivoja, kun mä halusin, että niissä olisi niinku puukansi, mutta se olisi lasi ja se purkki. Mä löysin tuolta Rustasta, niin semmosia pieniä vaan, mutta siellä ei ollut niitä isoja. Mä voin näyttää teille. Mä muuten vaihoin Olkarissakin järjestystä. Mä laitoin tähän, tässä oli ennen se pitkä pöytä, niin mä siirsin tähän sitten tämmöiset kaksoispöydät, että ne on niinku lähempänä tätä sohvaa, että sit voi laittaa vaikka kahvikupin tohon. Tuolla vähän niinku laskutilaa. Ja sitten se pidempi pöytä tuli tähän ruokailutilaan tohon noin. Niin tässä on nämä mun purkit. Ne on tommoset lasiset, missä on tommoset puukannet. Niitä mä olisin halunnut isompia, mutta mulla oli noita mun edellisiä purkkeja, mitkä on vähän isompia, tai yksi semmonen vähän isompi. Tää on mulla toinenkin, mutta siinä on
ottaa mun mysli. Niin sitten täällä on, että mä laitoin, nyt mä laitan sille, että mä laitan tonne alle, korkin alle tommosen mallarin teipin, tarkennan nyt. Ja sit siellä lukee niinku päivämäärä, että milloin se menee vanhaksi ja mitä siellä on sisällä. Niin sitten mä en halunnut niitä teippejä näkyviin, niin mä laitoin noin. Täällä mä järjestelin ne, mutta tähän mä haluaisin just niin kuin laittaa sitten kans noihin purkkeihin. Tässä on mun pastalaatikko, missä on mun kalonit ja pastat ja tommoset. Ja tässä on purkkeja ja sitten täällä alempana on sitten piparkakkumuotit ja teet. Ja sitten tässä on jotain näitä kuorutteita ja koristeita ja farinisokeria. Tuli paljon siistimmät tilaa, kun mä en tajunnut ottaa teille ennen videoa, kun olisitte nähnyt minkä näköiset nää oli. Nyt vaan mua alkamassa tekee raparperipiirakkaa. Mä oon kerännyt sireenejä mulle tähän sisällekin, niistä tulee ihana tuoksu. Ne on ollut jo pari päivää, niin ne alkaa nää alimmat vähän nukahtaa. Mutta sitä on niin paljon puutarhassa, mä vain kerään sitten aina uuden kimpun. Sitten mulla on näitä lupiineja. Mä tiedän, moni ei tykkää, että ne on, että ne olis kauniita, mutta mun mielestä ne on jotenkin ihan. Mun mielestä niistä saa tosi näyttävää kivan kimpun. Mä kerään kyllä niitäkin yleensä. Mä paljon tykkään kerää puutarhasta kimppuja. Ja mun mielestä, oho, siitä tippukin roska. Ja mun mielestä se on aina niin kuin kiva kerätä uudet kimput puutarhasta joka päivä melkein. Kun niitä kukkia on, niin se on kiva, kun niistä saa. Ja mä tykkään, kun tähän tuli nyt toi pöytä, niin se tuo tähän vähän jotenkin niin kuin semmoista korikkuutta. Mulla on viime kesänäkin, mä taisin pauskas toissa kesänä, niin pitää tuota tossa. Mun mielestä se kesäisin sopii siihen hyvin. Voi olla, että se jää siihen talveksikin, mutta ainakin nyt kesäksi. Mä luulen, että mä voisin käydä hakemaan mulle uusia sireenejä. Näissä on ihana tää tuoksu. Oi. Tää on kyllä oikeesti mun lempi aikaa puutarhassa, kun omenapuut kukkii ja syreenit kukkii, tai syreenit, mä en tiedä kumpi on nyt oikea sana, mutta kun nekin kukkii, ne on niin ihania. Ja se tuoksu, kun siellä kävelee edes. Ja monesti mä just avaan vaikka ikkunankin, niin se tulee se tuoksu jo sisään, koska sitä on meidän pihassa niin paljon. Niin. Nyt vaan kun sato vettä, niin mä katsoin niitä omenapuiden kukkia, oli hirveästi maassa, että ne niin kuin aika nopeasti karisee. Se on aika lyhyt aika, kun omenapuut kukkii. Mutta syreenit kestää vähän pidempään. Ne vasta on just niin kuin kaikki ei ole edes vielä auennut, että ne osaa vielä nupuillaan. Niitä sireenikukkia on muuten ihana käyttää koristelussa, jos vaikka tekee just jonkun piirakan tai puuron päälle, koska niitä sireenikukkiakin voi syödä, niin se on kyllä. Ne on tosi näyttäviä nättiä. Nyt se otan mun puhelin. Hei Venla! Ellä Venkeli! Mistä sä tulit? Etkö te kirja? Kirja? Pamulle soitti, Kammelmummu soitti Pamulle. Olitte sitten kaupassa? Jaa. Siellä oli vähän sadetta. Mitä ostitte? Munaa. Munaa? Ei ostettu munaa. Ai mitä te ostitte? Mehu. Mehu? Mehu ostettiin. Oi. Mitä voi lukea? Istuko sylky? Tule sylky. Etkö karhu? Karhu, niin onkin. Se on karhu. Kokeile karhumassu. Oi. Silitä eläimiä. Jääkarhu onkii kaloja Alaskassa. Silitä sen valkoista turkkia. Noin. Mitä siinä on? Kala. Joo. Siellä, mikä siellä paistaa? Tätä. Aurinko. Aurinko paistaa. Siinä tytössä. Tytöllä, mitä tytöllä on ämpärissä? Kala. Joo. Ja mitä? Sekin on kala. Se onkin se karhu. Kato. Siinä on karhun korvat ja nenä. Katsotaanko mitä seuraavalla sivulla. Apina kiikkuu liianeissa Brasiliassa. Kutita sen pehmoista masua. Kuti kuti. Kuti kuti. Mitä se poika syö? Kappi. Mitä poika syö? Banaani. Banaani. Joo, tuossa on aurinko. No kato. Koala uinuu puun haarassa Australiassa. Taputa sitä hellästi päälaelle. Kato. Mikä se on? Kuu. Kuu. Loppu. Kato. Niin. Ora, mitä Pamu tekee kohta? Raparperipiirakkaa. Vennä sä raparperipiirakkaa. Sä meni. Joo. Ja sit mehu. Ja mehua saat sen kanssa ja sitten saat jäätelöä. Ei vielä, meidän pitäisi syödä ensin ruokaa. Ei. Joo. Siinä Pamu teki meille nyt sen, mitäkin mä piirakkaan valmis.
koristeltiin sen noilla sirenipukilla. Mä kävin keräämässä uudet kukat maljakkoon. Se on ihanaa, kun saa pihasta, niin ei tarvii mennä kukkakauppaan ostaa tuoreita kukkia. Mä oon yrittänyt silleen, että mä saisin puutarhasta aina kerättyä sitten ympäri kesän tai koko kesän, niin jonkun kimpun aina sitten ruokapöytään. Pojat rakentaa kaarnasta omia kenkiä. Ne näki tommosessa kirjassa ohjeet, miten voi tehdä. Niin. Tässä on nyt Huukon kengän pohjalliset valmiina. Se lähti hakemaan naulaa ja vasaraa, että voi tehdä näihin sivuihin sellaiset pienet reijät. Sitten ommellaan naru ja sit siihen tulee se pääliosa. Aika ihana. Tässä nyt on sitten valmiit kaarnasandaalit. Noin juutin arulla sieltä reunasta kiinni. Niistä tuli aika hienot. Meidän tuolla sivurakennuksessa on ollut Denniksen äidin suvussa kulkenut vanha tämmönen kaappi. Ja se on ollut mun mielestä aina ihana, mutta mä en ole keksinyt sille mitään paikkaa. Mutta nyt me otettiin se tähän meidän ruokailutilaan. Ja mun mielestä se sopii tähän ihan täydellisesti. Se vähän peittää tota kaappia, mikä tossa, tai sitten tota hyllykköä, mikä tossa on, mutta ei se haittaa, kun se on niin kaunis tossa. Siinä on ihanat, tässä on tämmöiset petojutut, että voi piilottaa, mikä täällä on sisälläkin, mutta se kulkee vähän huonosti, mä pidän sen auki. Ja sitten nämä kaikki pienet laatikot tässä, ja tännekin saa sitten säilytykseen kaikkea tavaraa. Tämä on ihana. Mun mielestä se sopii kuitenkin tosi hyvin tähän, vaikka eka mietin, että onko se liian suuri tähän tilaan, mutta tuolta puuttuu semmoinen pieni listanpala. Me pitäisi olla se jossain tallessa, mutta me ei nyt löydetty sitä, niin laitettiin se näin tähän. Se on mun mielestä tosi kaunis. Mä kävin tuosta meidän viereiseltä polulta keräämässä tämän päivän kimpun. Siinä on kivaa, siinä on vähän vaaleampaa liilaa ja sitten tummempaa liilaa. Ja siellä takanakin on liilaa tai violettia, kun sirenit kukkii. No ihan täydessä kukassa nyt. Ja ikkunoita mä en ole nyt pessyt, kun meillä on tulossa tuohon julkiseinään maalaus. Ja nyt me pestiin just kattoa ja maalattiin sen, niin siitä roiski. Ja nyt sitten noi seinät pestään ja sitten maalataan. Niin mä ajattelin, että se on ollut turhaa pestä niitä nyt. Niin ne on aika likaiset. How many smiles does it take to be happy?